Tervehdys! Hallitustunnustelut on sitten käyty ja on varsinaisten hallitusneuvottelujen aika. Ne alkavat ensi tiistaina Säätytalolla. Jäin tänne vähän vahtimaan vielä, että jos joku tarvii opastusta, että miten sinne Säätytalolle oikein pääsee. No, Petteri Orpo, hallitustunnustelija, muuttuu samalla hallituksen muodostajaksi. Ja kun hän kertoi, mitkä puolueet sinne Säätytalolle lähtevät, niin eipä siinä kovin suuria yllätyksiä ollut. Nimittäin hallitusneuvotteluihin lähtevät juuri ne puolueet, jotka sinne halusivatkin lähteä. Ei tämä hallituksen muodostaminen lopulta taida mitään rakettitiedettä olla. Kysyt muutaman kysymyksen ja lähdet sitten bileisiin niiden kanssa, jotka sinne tahtovat mennä. Tässä on jonkun verran pohdiskeltu nyt sitä, että mikä tämän Orpon mahdollisen neljän puolueen, siis kokoomuksen, perussuomalaisten, ruotsalaisten ja kristillisdemokraattien hallituksen nimeksi pannaan. Yksi hyvä ehdokas on Orpo Ykkönen. Se on nimittäin siitäkin hyvä, että jos tämä hallitus saa jotakin aikaiseksi, niin voi sanoa, että Petteri Orpon hallitus kyllä. Tai sitten jos se töppää jotain, niin voi tietysti sanoa, että no Petteri Orpon hallitus, kyllähän nyt tiedetään. Ja onhan tässä välissä tietysti vielä vappukin, jolloin nykyiset hallituspuolueet voivat harjoitella mahdollisten tulevien hallituspuolueiden haukkumista. Saas nähdä, mitä se sitten vappupuheissa näkyy. Moni on kummastellut sitä, miksi vihreiden puheenjohtajakisaan ei oikein tahdo löytyä ehdokkaita, kun yksi sun toinen vuoron perään kieltäytyy. No, yksi syy saattaisi olla vihreiden ihan ikiomissa säännöissä, nimittäin vihreiden säännöt rajaavat puheenjohtajan mahdollisten kausien keston 3 kaksivuotiskauteen, eli 6 vuoteen. Ja tässähän olisi nyt sitten käymässä niin, että kesäkuussa valittava uusi puheenjohtaja mahdollisen 2027 vaalivoitoja hallituspaikan jälkeen joutuisi jättämään tuon seuraavan vaalikauden ministeripestin kesken. Voisiko tässä olla yksi syy? Mene ja tiedä. No, Yhdysvalloissa ei ole ongelmia ehdokkaiden löytämisessä. 80-vuotias Joe Bidenkin ilmoitti, että hän on ikään kuin valmis jatkokaudelle, ja tämähän saa Tampereen tulevan pormestarin Kalervo Kummolan näyttämään melkein junnukiekkoilijalta. Persut siis jatkavat hallitusneuvotteluihin, mutta pelsujen taival katkesi, kun Kiekko Suomi jatkaa sinioranssilla hallituspohjalla. Tässä Tampereen kiekkopuumi on nyt niin kova, että kohta joku varmaan möläyttää, että Tampereella tarttisi pelata toiset jääkiekon MM-kisat putkeen. Kaikkea sitä kuuleekin, mutta se nyt on kyllä tullut selväksi, että ei täällä Toijalan takana ole paljon mitään. Ei Toijalan takana sellot ja pasuunat soi.